rouva puhemies! Tuo edustaja Lindtmanin väite, jonka hallituksen puolesta esitätte, että kaikki muut keinot on jo käytetty, on varsin erikoinen, koska tässä on esitetty nimenomaan tätä, että rajavalvonnan osalta on esimerkiksi selvästi vielä parannettavaa. Te esitätte tämän ikään kuin koko ajan ota tai jätä -tyyppisenä vaihtoehtona ja hyvin mustavalkoisesti, ihan niin kuin jos muita vaihtoehtoja kuin tehdä juuri hallituksen esittämät toimet tai sitten ei tehdä mitään. Te jatkuvasti esitätte näin, ja meillä todellakin on ollut, ja koko vuoden on ollut yhteiset tavoitteet nimenomaan hillitä ja suojella terveydenhoitoa. Kysynkin ministereiltä, oletteko te harkinneet kokoontumisrajoitusten tiukentamista? Oletteko te selvittäneet ja harkinneet, että liikkumiskielto olisi voimassa aluksi yöaikaan, ilta-aikaan? Mitä jos olisi ilta 9:stä aamu 5:een? Mitä jos olisi ilta 8:sta aamu 5:een niin, että nämä kotibileet ja monet yksityistilaisuudet estettäisiin? Niissä yksityistilaisuuksissa on se suurin ongelma. Kaupoissa ei niinkään ole havaittu tartuntoja. Arvoisa puhemies, ensin totean edustaja Lindtmanille, että te hurskastelette täällä, että ei voida pitkää aikaa olla tässä tilanteessa. Muistutan teitä ensinnäkin siitä, että perussuomalaiset esittivät tätä lockdownia 12.3.2020 liittäen siihen tiukan rajakontrollin. Ei kelvannut, alkoi hybridi höpinä. Mutta mennäänpä tähän. Täytyy sanoa, että äsken ministeri Henriksson kertoi, että THL-luvut pääsivät yllättämään vaalien osalta, ja sen vuoksi päädyttiin siirtämiseen, mutta niinpä yllätti minutkin nämä luvut nimittäin. On niin, että tämä mallinnus, mikä on tässä paperissa, jolla haetaan liikkumisrajoituksia kansalaisille, nämä eroavat täysin niistä luvuista, mitkä ovat siinä vaalien siirrossa ollut niittäin. Jos osasta rajoituksia luovutaan, niin koko maassa olisi toukokuun puolessa välissä 1600 kappaletta tartuntoja. Miten voi olla mahdollista, että te tuotte eduskuntaan erilaisia esityksiä riippuen esityksestä eri luvuilla? Onko tämä, kuka johtaa ketä? Johtaako THL maata vai johdatteko te THL:ää?